Pepe, yleisölle ainakin näkyy tuleva hiki Pöllölaakson kartanon yleisölle kyllä tämän biisin aikana. Tuliko sulle jo kuuma? Pikkasen. On sulla vähän hikiä pinnassa. Minne sun tukka on hävinnyt? Se on ihan noin lyhyt nyt. Se hävisi se on tää nyt enää... Ei pitkä tukka enää huijata. Näin. Hei, sun mahakin on häipynyt jonnekin. Onko sä laihuttanut? Sitäkin noukaa. Hei, muuten kerropa... Entinen. Ei joo. Juha Vainion laulu tuli mieleen siitä, mutta hei, tilanne on sellainen, että nämä tähdet tulee ja menee, mutta yksi mikä säilyy on sä ja sun mahtava biittinen musiikki. Mistä ihmistä saat voimaa heittää tuota näin pitkään? No se tulee kautta sydämestä. Sydämestä, ja sen kyllä huomaa. Kyllä se menee läpi, kun se tulee sydämestä. Ensi viikon perjantaina sulla on mahti keikka Helsingissä. Joo, tavallaan se on sellainen nostalginen keikka, että meillä tuossa 70-luvulla oli 75-80 semmoinen bändi kuin Chicago Overcoat. Ja tehtiin pari LP:tä ja ne ilmestyi ensi viikolla sitten CD:nä. Vanhoja Love Recordsin levyjä ja tehdään tällainen reunion keikka sitten ensi perjantai. Se on ainoa keikka, mitä tehdään. Vanhat kaverit häiritään kasaan. Hei, Pepe Ahlqvist!